Moikka kaikille ja nyt tehdään vähän tämmönen vähän henkilökohtaisempi urheilu tai no henkilökohtainen Sports on nyt Finlandille, mutta kuitenkin, että tähän puhua nyt noista mitä noissa urheilijalle on puhunut näistä niinku paraurheilussa, mitenkä ei oikein ymmärrä, niin joillakin on se, että niinku ei sitä omaa lajia niinku omaa lajia ei niinku löydetä tai niinku ollaan niinku sitä, että tiettyjä lajeja otetaan paljon monia lajeja ja juostaan pikamatkojakin, mutta sitten se niinku se teho ja suoritukset jää vähän alhaiseksi ja tämmöstä, ja varsinkin paraurheilussa on paljon juoksijoita, mitkä 400 metrillä, että ne ei sillä ole pärjää. Mä en nyt tarkoita sitä, että sulla olisi aika hyvä tai niinku silleen, vaan niinku sitä, että sä et, nyt jos on hyvä, niin se tarkoittaa, että sulla pitäisi olla niinku sun pitäisi olla suhtkot kärjen kanssa hyvä aika. Ja niinku paraurheilussa sillähän on yksi myös Aku Hyvärinen, jos se minuutti 0,5 400 metriä. Se todella 400 metriä sopii tämmöiselle. Kaveri vetää tommosella ajalla. Itellä sen huomasin, että 400 metriä, niin niinku monet ajatella, että se on kuin jotain henkilökohtaista, minkä takia sitten niinku en niinku halua juosta kyseistä matkaa. No, 13 sekuntia kärkeen. Paljon reenannut. Onko se oikeasti mun matka? Se on 100 metriä ja sitten noin 200 sellainen, kun mä jää palkintojen ulkopuolelle, niin ei. Sitten pitää niin koko ajan kokeilla eri lajeja, eikä ottaa niitä. Ottaa niin monia eri lajeja. No sitten pitäisi olla ottelut erikseen näille kavereille, mitkä ottaa paljon. Miten sitten siirryin kestävyysmatkoille? Mukaan sitten sanotaan, että nämä on paljon hirveämpi, joku 1 500, 5 000, 10 000. Ei ne oo hirveämpiä matkoja, missä ei tarvi lähteä niin kovaa. Ja se mulle varsinkin niin se sopii tämmönen. Viisi tonniakin, niin viisi tonnia. Tänäänkin mun mielestä mä oon juoksin tänään reeneissä 10 000 metriä, että 25 kierrossa reilu tuntiin tuli juostua, ja se mennään monta päivää, että se palautuminen tapahtuu tästä. Kilpailussahan mun tossa tuli kilpailtua, niin aluemestaruuskilpailussa niin 53 minuuttia alle tunne. Mutta se oli lihasongelmat, mitä yksi on niin semmosia oli, niin se reineissä nytkin oli niin tänäänkin, että vähän se vauhtiin vaikutti se, että mutta se 10 000, se on oikeasti juoksumatka. Se ei ole vaan semmoinen, että sä juokset sen, vaan se on ja piikkareilla juostaan. Että se niinku pitäisi tosi tarkasti kokeilla sit paraurheilussakin, kokeilla näitä eri matkoja, eri lajeja, eikä haalia niitä monia eri lajeja.
monia eri lajeja, koska se taas sit se syö oikeasti sitä. Sitä sun, jos sulla on joku, no vaikka 5 tonnia, olisi vaikka nyt sit se sun tota, se prioriteetti. Tai no mä en tiedä kestävyysmatkoilla, mutta niin, kyllä se vaikuttaa tämmöisiin juoksumatkoihin. 5 tonniakin, niin se ja mikä tahansa matka. Anteeksi, koko ajan väsyttää 10 tonnin tänään juossut. Joo, niin tota. Kyllä se niinku tommonen. Et siihen ei silloin pitäisi ottaa mitään semmosia. Miksi 10 tonnia, 5 tonnia, tämmösiä kestävyysmatkoja, niin voimavarat keskittää niihin. Veteraanikisoissa tota niin, tuossa syyskuussa niin tuun kilpailun juoksemaan vaan ja ainoastaan 10 000 metriä. Keskitään kaikki voimavarat tähän 10 tonnia varten, että mä jaksan sen varmasti juosta. Etulihasten kanssa ongelma. Siellä ei saa olla yhtään. Huomannut, että lihasten palautumisen kanssa on melkoinen ongelma, että se ei ole, jos hemmetti 5 tonnia juokset lauantaina ja sitten sunnuntaina 10 tonnia, niin ei todellakaan. Että se voi tämmöistä. Että se on tämmöisellä matkoja, se palautuminen on ihan eri luokka. Joo, juokset 3 tonnia tai 5 tonnia, 10 tonnia. 10 tonnia juokset, sä et sitä yli huomenna juokse. Se on vähintään viikko se palautuminen. Viikko se palautuminen, mitä se vaatii tommosilta matkoilta. Ja tos niinku tehny, ja sit vähän tietyn muuta semmoista kestävyyttä ja tommoista hakea, mutta. Ja tossa, mä nyt sit siirryn tossa ensi. Tai nyt lauantaista eteenpäin mä siirryn tuota Konnevedelle reenaamaan sitten tota niin sinne joksikin aikaa nyt tuossa, niin mennyt noita SM-kisoja. Tiilimurska pinnalle, että sitten piikkareihin vaihoin tota 12 milliset piikit, että sillä on aika hyvä sitä 10 tonniakin sitten reenata. Ja että voi juosta 10 tonnia niin kuin tämmöisillä pinnoilla, niin sulla täytyy olla yleispiikkari, jos on sitten, ja sä voit laskea sitä kantapäätäkin. Että se vaatii tosi paljon. Ja tota, 10 000 metriä ja 25 kierrosta, ja siinä täytyy myös siinä tämmöisellä matkalla myös se vauhdin rytmittäminen oikein on aika tärkeä. Sen kyllä löytää ropasta, kyllä se mikä se sun oikea vauhti on. Ihan omista niinku omilta niin saan sen, tai niinku maksimitehot, mitä voidaan sitten ihan. Ei kuitenkaan mikään pikajuoksua. Ei pikajuoksua, ja se on tota semmos niinku, se on vähän niinku sellaisen tosi kovaa juoksua kuitenkin, ja mitä 10 tonnilla juostaa, ja mä näen näillä matkoilla, varsinkin tuon parakisoissa, niin pärjään paremmin
tämmöisillä matkoilla, että mä sen takia mä vaihdoin näihin kyseisiin matkoihin, että se täytyisi niinku paraurheilus niinku pitäisi niinku ymmärtää se, että niinku että tota sanotaan, kun pitäisi houkutella kilpailemaan keihääseen tai tämmöisen, se syö sitä sun matkaa jostain niinku, että niinku tosi vaikea ymmärtää, että monta lajia otetaan. Sä juokset jotain 10 tonnia, 5, tai on para yleisurheilu SM-kisossa vaan se 5 tonninen, mutta 10 tonniahan touhutaan sinne ilmeisemminkin. Mä en tiedä, tulee koska toteutuu, se on sitten vähän toinen juttu ja ottelut. Mä en tiedä, koska toteutuu. En semmosesta, en tiedä kuka, ja kuka sitä puhuu, niin mä en tätä siitäkään nyt puhu. Johan nyt kun koko ajan väsyttää tossa. Mutta. Et se pitää se kyllä oma laji ja kokeilla erilaisia lajeja. Mikä se on se sinun lajisi? Ja jos jotkut sanoo niinku, että mulla on niinku huonot venyttelyt ja nää, niin tää yksi henkilö on niinku, mä en tiedä muitakin, mut se on niinku ajaa nyt. Anteeksi haukottelu. Väsyttää tossa, mutta mitäs mä en tossa, että siis HKV:tä, mitä mä edustan, siis tässä videolla mä en edusta muuten, mutta kuitenkin urheilessani edustan Helsingin kisaveikot, niin se viime kesänähän mä kävin semmoseen aikuisurheilijoitten yleisurheilukoulu. Ja siellä oli sitten näitä, ei varmaan monillakin seuroilla, jos teillä on niinku jossakin seuroissa, jos teillä on yleisellä puolella tai sitten veteraaniurheilijoille on sitten semmosia aikuisurheilijoita, sanotaan se on niinku aikuisurheilun nimellä se, on se on tämmönen aikuisurheilukoulu, yleisurheilukoulu. Sinne voi vaikka mennä. Musta paraurheilijatkin, jotka pärjää niin kuin hyvin, niin vois mennä ihan hyvin. Sit voi saada hyötyä ja apua. Niin kuin minä esimerkiksi on käynyt semmosen. Tää on semmonen reilun kuukauden mittainen. Tai kuukauden mittainen. Ennen juhannusta on se loppu. Kukaan se joo. Elikkä toukokuun lopulta ja sinne joo. Ja siellä tosiaan oli niinku opetti niinku mua niinku eritä venytystekniikka ja noissa urheilu mitä nyt tekniikkaa ja eri lajeja ja erilaisia lajeja voi miten erilaisten lajien hyödyntäminen on sun omassa lajissa. Mitä hyötyä esimerkiksi on pikajuoksijalle seiväsreinistä? Tai jopa kestävyysjuoksijallekin voisi olla ihan kuulantyöntö. Mutta siis mä en nyt ihan tiedä, mutta siis jos mä vaan reenejä käyt välillä reenaamassa jossakin kuulaakin. Se nyt ei varmaan kannata, no 10 tonnin juossu, niin varmaan huomenna menee jotain kuulaa tai jotain seivästä. Ei kannata. Et ei todellakaan. Jotain siinä, kun on mennyt sopivasti päiviä.
ja jotka et, niinku väittää, että niinku, tai, niinku, yksi henkilö, että tota, kun semmoinen kuin dynaaminen venyttely, eli siinä on, tai niinku dynaaminen liikkuvuus samassa ja venyttely, ei siinä niinku, ja siinä lämmitetään sitä kehoa, niin tehdään semmoista liikettä ja dynaamisesti avataan niitä lihaksia, eli siinä on niinku, lihas on kuminauha, joka helposti päksähtää pelkkä venyttelytilanteessa poikki. Näitähän opetti sitten niinku noita ihan Suomen huippuja, mitä opetti sitten, niin tämä nyt sanon, koska jotkut on vähän semmosia, mitkä on sitä sanoneet siitä, että mä en niinku tota mukas venyttele. Mä en tiedä katsoa sitä yksi henkilö tätä kyseistä videoa, mutta sit jos jotkut niinku sanoo sitä, ettei muka venyttele ja näin, niin kyllä se, mutta se on dynaaminen. Pitää ymmärtää dynaaminen, se on niinku se, että liikut ja teet semmosia liikkeitä. Lämmitetään sitä kehoa. Se on vain vanhoja oppeja niin paljon. Mutta maailmalla on menty yleisurheilussa, ollaan menty perinteisestä venyttelystä menty tämmöiseen dynaamiseen venyttelyyn. Eli sä teet liikkuvuutta ja sitten avataan. 10 000 mun mielestä tarvii hirveästi tehdä, että sä saat ne auki. Pakosti niitä. Noita, että ja se on tota niinku, tässä on ihan Suomen huippuja, mitkä on ollut opettamassa niitä. Ihan tota, ihan yleisen sarjan maailmanmestareita, Euroopan mestareita, olympiavoittajia. HKV:ssä on tota tämän tason kilpailijoita ja myös muistakin seurasta. Tämän tason henkilöt on ollut sitten niinku opettamassa yleisurheilukoulussa. Varmasti ainut paraurheilija, joka sen on sitten käynyt tämmössä tämän tason. Mut siinä kyllä rohkaisisin, että se kannattaisi käydä, niin se oppisi niin paljon, te oppisitte niin paljon uutta sieltä. Se parapuolella ei kuitenkaan, siellä on niin vähän. Niin paljon tätä opitaan uutta kuitenkin, että käyttää sitä yleisen puolen tai niinku veteraaniurheilijoita. Ja sitten tota sanoin, että mäkin tohti HKV:hen niin liityin, niin mä en liittynyt oikeastaan paraurheilijana, vaan veteraaniurheilijana. Liityin HKV:hen, että se on niinku kaksi eri. Tasollisesti mä oon niinku, ei oo niinku muut paraurheilijat, mutta muussa kaikessa on kyllä sitten. Niinku näkee, että kaikki, aika harva tekis mitään niinku videoita ja tämmöstä. Yrittäis tupettamista ja niinku. Ja urheilutupettaminen on sitten oma lajiinsa, että se vaatii tosi paljon. Niinku tosiaan niinku joo. Mut urheilus niin paljon nyt harhaluulla ja että miksi et voi pikamatkoilla, mutta pikamatkoilla, mutta se on niinku sitten se jokaiselle se laji, että jos se pikamatkat ei sovi tai ei keihä sovi tai niinku niin ja niin edelleen, niin se sun täytyy sitten kokeilla, mikä se laji on. Joo, mutta tässä on nyt silleen lyhykästi ja niinku tuossa niinku
pistää kanavaa tilaukseen ja tässä vähän päivitellään tota, vähän tota, tehdään vähän säännöllisin noita videoita. Keksiäs vähän jotakin aiheita, mitä sit vois tossa niinku, mitä urheiluaiheisiin tehdä vähän tämmösiä niinku, mistä aiheesta vois ja mä tiedä, sitten laittais kukaan kommenttia tohon alle. Kiin vähän, että vaikka mä sitä urheilumediaa pyöritän tossa, niin ei se ole ikäänkään helppo juttu, jos nekin kilpailee samalla ja niin kuin tälleen, niin se ei ole mikään yksinkertainen ja koronahan pysäytti koko toiminnan. Mehän tehtiin se urheiluutisen uutisten kaltaisia korona-aiheisiin, mutta lupauksista huolimatta ne oli pakko lopettaa. Kun selvästi ne ihmisiä kiinnostanut, että se oli vähän niin kuin varmaan, että se oli ihan liikaa se koko aihe ihmisille. Et ymmärrän kyllä, mutta se on idea vaan sitten, että me katsotaan urheiluaiheesta, mutta hirveästi ei tapahtunut. Niin nyt saatu tuotantokäyntiin ja meillä on paljon uudistuksia tullut tähän. Et mä nyt tietokoneenkin kautta tämän video ja mä pystyn editoimaan videoita tässäkin mainitussa. Videolla maininnutkin siitä, että tämä on esimerkiksi OpenSoft-ohjelmistoa ja sitten tota, videokamerakin on tulossa, että pystyn tekemään vaikka sitten noista KH-aloittelusta pystytään tekemään vielä paremmin erilaisia klippejä ja sitten jostakin yleisurheilukilpailusta varmasti missä, mitkä on TV-sopimuksia alaisia, niin sieltä voidaan tehdä sitten vaikka ihan jotain klippejä, mitkä julkaistaan sitten jälkeenpäin. Ja ne pystytään, mä pystyn sille yhdistämään nyt niinku samaan ne, vaikka mä en leikkaas niitä, vaikka mä osaan ottaa videoit silleen, että mä vaan nappaan jostain kohdasta. Se on aika hyvin pitää osata, että se pitää aika paljon tehdä, että semmoiseen pystyy, että kuvaa kerralla purkkiin joku klippi, niin se vaatii kyllä niinku silmää ja seuraamista paljon, että ja videokamera pystytään yhdistämään myös tähän, niin kuin tähän OBS-studioon. Eli sillä se näkymä, mikä sitten tulee se puhdas HD, eli sinne ei näy sitten, mitä näytöllä tehdään, mutta mahdollisesti langattomastikin sen pystys, mutta se täytyy miettiä, kun se kuinka monimutkainen homma sitten, että sen liittäminen. Mä en sitä HDMI-kaapelikin on, mutta tietysti on semmonenkin. Paljon tämmöisiä uudistuksia tulossa, se helpottaa, ja nyt se on tietenkin OPA-studion kautta, että mä niin jossakin kisossa näytin sitä tulospalvelua, näytinkin sitä nyt parhaan mukaan, niin sittenkin näytetään. Joo, mun on pakko vähän tuossa lopettaa, kun on vähän liian väsynyt jo tuossa. Nyt sekin on käytetty tässä lyhykästi lävitse ja tässä on nyt reilu 20 minuuttia jo kuvattu. Pistäkää kanavaa tykkäykseen videolle, tykkäys, kommenttia ja niin ja sitten kommentoida tietenkin ja vähän kanssa tuosta, miten kanssa, jos sillä on urheilijoita, mitkä katsoo, niin minkälaista, miten on itselle vaikuttanut, että mikä on se oma laji, että miten noista valinnoista, että mikä se on se oma laji, että sehän selvii vaan kokeilemalla ja sen enempää, mutta seuraavan videon parissa ja se on moi.